Yeah. Mitä täällä on? Mikä meidät on tällaiseksi? Aikainen hetke kesti, meidän viimeinen manifesti. Algoritmi sun fanit etsi, muokkaa sut niin muoviseksi. Tuhat dodea tehtaalla huomiseksi, tuomiopäivien luomiseksi. Sitä hyvin kuvaa, kun pois ydin sulaa. Mä en halunnut mitään muuta kuin elää itselleni yössä lupaa. Ne hetket ne ihmiset, niitä voi viedä pois meiltä kukaan. Tuu mukaan kun pyydä, jos on tukassa ei omaa syytä. Tuhat tapaa kuolla, yks pysyy elossa. Keskellä kaosta, minnekään menossa. Yks tapa elää, 100 tapaa tehdä liikkeitä. Raida läpi yö, silmät ristis näit riittejä. Diablo, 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 Diablo. Ne vaan muistelee eilistä, on vai vittu crazy. Maailma on sokerist baby, valot sokasetas leikis. Jos on niitä tasoja mist puhuu, tietää myös miltä tuntuu. Kuu ei pääsis korkeammalle, kuu ei oo mitään huippuu. Boy, labyrintti mun pään sisään, eikä kuka ikin näe sitä. Paratiisi rannalla käärimäs, killatilil ilman plääniä. Tää